Herätän ja katsotaan kelloa. Kello on 38 vaille 8. Nyt olisi sen aamupalan aika. Ja herätys. Mä oon vieläkin niin väsynyt. Haluan nukkua vielä 29 minuuttia. Okei. Nyt on 29 minuuttia mennyt jo. Kello on jo 9. Okei. Mennään nyt syömään se aamupala. Joo. Nam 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 nam. Banaanismoothie on hyvä. Nyt on syöty. Noniin, mentäisikö kattoon telkkaria? Okei. Missä se kaukosääti on? Etsitään se. Sitä ei ole löytynyt. Missä se olisi nyt olla? Ei, mitä tuolla laatikossa on? Siellähän se on. Noniin. Tultiin kaukosäädin on löytetty. Vetään kattoon telkkarissa jotain. Noniin. Mitäs tää ohjelma on? Katsotaan. Vau, katsos, tämähän on lentokone. Se laski. Hei, meille tuli postia. Mikäs posti tää on? Tää on aika iso. Meillä on 188 rahaa, niin voidaan mennä sinne lentokoneelle. Joo. Näen sinne. Näen autoon. Lähdetäänpäs käyntiin. Tää onkin hieno auto. No niin, käännytään tänne parkkipaikalle. No niin, joo. Tästä kerätään. Voidaan mennä. Ollaan maksettu jo. Tervetuloa lentokoneeseen minnekin. No niin, kaikki on päässyt sisään. Lähdetään lentoon. Nyt rupes peistään aurinko. Onko kivaa? Joo. On kiva katsoa maisemia. Katsos vaan, siellä näkyy hienot maisemat. On kyllä hieno. Lentokone menee kyllä kovaa. Laskeudutaan. Ylös. Täällä oikein on. Kaupunki on kyllä. Niin.
Me saatiin taksikyyti. Jee. Onko nyt kivalla taksikyydillä? Joo, on kyllä. Tuollahan on toi mökki. Viimeksi oli siinä. Tossa. Nyt saatiin bussikuljetus. Juu, on tää kaupunki kyllä iso. Ne paljon autoja ainakin. Nyt palattiin taas lentokoneelle takas. Kone lähtee. Lentokone laskeutuu. Palataan taas saudolle. Noniin. Pysäköidään taas kotiin. Oliko se matkailu kiva? Joo, olihan se. Mentäisikö vähän lepää? Joo. On kyllä pehmeetä ja on kiva levätä. Ai että, niin on. Onhan tää ihan kiva. Hyvä kun käytiin lentokoneella. Hei, pitäisikö syödä nyt iltapala? Joo. Voidaan syödä iltapalaksi. Hei, leipää! Joo. Hyvä oli. Katsotaanko taas telkkari, että voittais mennä taas huomenna johonkin paikalle. Joo! Eikä Hei, mikäs ne on? Ku bussimatka. Ei. Ja se päätyy johonkin Mäkkäriin tai Hesburgeriin. Siis Hesburgeriin! Jee, mennään taas niiden kavereiden kanssa sinne. Joo, mennään sinne niiden kanssa. Katsotaan mitä siinä tapahtuu tuossa videossa. Toi on niin hieno bussi. Toi on toi sama bussi, kun me tultiin siltä meidän autolla. Ei siinä lentokone matkalla. Niin. Olihan tää ihan hauska. Juhu. Katsotaan hauskasti tätä videota. Tuo on niin. Tossa Hesburgerissa on niin hyviä juttuja. Tuommoista juusto-ompuriloista ja vähän nuketta ja ketsupin kanssa ja ranskalaisia. Sitten on vielä pillimehut. Vau! Mennään sinne vaikka huomenna tai joskus. Joo, mutta mennään nyt nukkumaan. Joo, laitetaan TV kiinni. Hei, mut nukuttaisko tällä kertaa tässä? Joo! Nyt video alkaa päättymään. Tilaa kanava, et saa 100 tilaajaa. Ja katsokaa minun videoita, koska haluan katselukertoja. Ja tykkäisin, jos tilaisitte
minun kanavan, niin voin tilata esimerkiksi sun. Ehkä voin. Niin. Nyt video alkaa päättymään. Ja heippa!